Siinä nähtiin, puhuttiin siitä, miten Gamitin kielinen ohjelmatyö alkoi ja siitä marraskuun juhlasta. Next slide. We then have programs for Jharkhand and Bihar, and it covers 6 languages. Meillä on myös ohjelmia Biharin ja Jharkhandin osavaltioissa 6 kielellä. Next. Then we have one program for Rajasthan, which is in the Mewari language. Rajasthanin alueella on 1 ohjelma Mewarin kielellä. Next. And then we also have a Dari program for Afghanistan. Sitten teemme myös Darin kielistä ohjelmaa Afganistania varten. At the end, I would like to say that the Ministry of Transworld Radio is an integrated one. Meidän työmme Transworld Radiossa on hyvin monimuotoista työtä. We involve in media. Käytämme tietysti mediaa. Which leads to missions and church planting. Ja siitä seuraa paikallinen lähetystyö ja seurakuntien perustaminen. We don't do church planting directly. Emme perusta seurakuntia itse. But we do connect the listeners to a nearby local church. Mutta kerromme kuuntelijoille, missä on seurakuntia. I do feel that our broadcasts do help in church growth. Olen sitä mieltä, että meidän lähetyksillämme on vaikutusta seurakuntien kasvuun. And we also do social work. Teemme myös avustustyötä. But we are not diverted from media. Mutta se on sivujuonne, meidän päätyömme on edelleen media. We do social work only for our current listeners. Teemme tätä avustustyötä vain tämänhetkisten kuuntelijoiden parissa. Or prospective listeners. Tai sellaisten, joista on tulossa kuuntelijoita. By helping them, we also introduce the programs to them. Ja kun annamme heille apua, niin kerromme tietysti heille myös radio-ohjelmista. I would like each one of you to uphold the ministry of TWR in your prayers. Pyytäisin, että te kaikki rukoilisitte Transworld Radion työn puolesta. Just to give you some points. Tässä on muutamia aiheita siihen. Pray for the 150 staff that we have in India. Rukoilkaa 150 työntekijämme puolesta, jotka siis Intiassa ovat työssä. For protection and continual leading to do everything possible to fulfill God's purposes. Heille suojelusta ja varjelusta ja jatkuvaa johdatusta siinä, että he pystyvät tekemään sen, mitä Jumala tahtoo heidän tekevän. Especially for God's wisdom for the leadership team to take the ministry to greater levels. Ja aivan erityistä viisautta johtajistolle, johtoryhmille, että he vievät työtä eteenpäin oikeaan suuntaan. We have the 5-year strategic plan that we have prepared in line with the 5 tracks. Me olemme tehneet 5-vuotisen strategian ja tehneet sen näiden 6 tietynlaisen kanavan mukaisesti. It's just a plan. Se on vain suunnitelma. But unless the Lord builds the house, the builder builds in vain. Mutta jos Herra ei huonetta rakenna, niin rakentajat näkevät turhaa vaivaa. So do pray that we will be able to fulfill these plans. Rukoilkaa, että me voisimme toteuttaa nämä suunnitelmat. For the radio home groups. Rukoilemme radioasemien puolesta, kodeissa kokoontuvien radioryhmien puolesta. It's growing rapidly. Se toiminta kasvaa nopeasti. And pray that it will be a means by which believers are nurtured and in turn people are brought to the feet of the cross. Rukoillaan sitä, että ne kotiryhmät olisivat semmoisia, missä uskovat saa kasvaa ja ihmiset tulee ristin luokse. For more information, I have brought our program schedule and our brochure, so you may collect one after the meeting. Olen tuonut mukanani pienet niput meidän ohjelma-aikatauluja, että kiinnostuneet voivat ottaa. May God bless you. Jumalan siunasta kaikille. No niin, tässä kuulimme, miten elävä Jumala voi kääntää pahatkin asiat hyviksi ja mitenkä Intiaa tavoitetaan median välityksellä. Nyt meillä on mahdollisuus antaa uhrilahja sille työlle, joka tavoittaa tai opettaa, juurruttaa tätä mediatyötä Intiaan. Sanansaattajat toimii luterilaisten kirkkojen kanssa yhdessä, jotta evankeliumia voitaisiin viedä Intiassa entistä tehokkaammin eteenpäin median välityksellä. Ja tämä kolehti koskee semmoista projektia, jossa kehitetään luterilaisten kirkkojen mediaosaamista,
josta sitten taas niin kuin tässä kuulimme, että osa näistä kirkoista tekee yhteistyötä TVR:n kanssa ja toivotaan, että monet muutkin luterilaiset kirkot löytää tämän mediapuolen myöskin omaan tehtävä valikoimaansa niin, että median kautta, niin kuin Anu tässä kertoi, Anu Immanuel kertoi, niin voivan tavoittaa todella koko Intian alue. Tätä mediaprojektia, osaamisen vahvistamista tehdään yhteistyössä Luterilaisen maailmanliiton kanssa. Eli tämmöisessä verkostossa on voimaa. Ja seuraavan laulun aikana, eli varmana laulaa saan, niin kannamme tämän kolehdin. Ja tämän tilaisuuden jälkeen on mahdollista myös ostaa näitä TVR:n nimikko-ohjelmia. Ja tänään on myynnissä tuossa edessä, kohta tulee Timo esittelemään, Kujaratin, Kamitin ja Fulfulden kielisiä ohjelmia. Ole hyvä, Timo Reuhkala. Eli mikä se sun uusi titteli, kumppanuusjohtaja? Se oli vielä vähän monimutkaisempi. Muistatko sä, mikä on sun titteli nykyään? No niin, nyt johtaja auttaa. Mikä on Timon titteli? Mediamaailma on hyvin nopeasti muuttuva maailma, niin meillä muuttuu myös tittelit. Eilen hallitus suuressa viisaudessaan päätti, että Timo Reuhkala ei olekaan enää ulkomaisen työn johtaja, vaan hän on kansainvälisen kumppanuustoiminnan johtaja. On asioita, jotka muuttuu, mutta on asioita, jotka pysyy. Eli se pohjalaisuus pysyy vielä toistaiseksi. Mutta tänään teillä on hyvä mahdollisuus ostaa oma radio-ohjelma. Tänään myimme intialaisia ohjelmia ja monet teistä on tottuneet ostamaan näitä radio-ohjelmia Sansalta. Mutta tänään tällä radio-ohjelman ostamisella on erityistapaus, koska nyt Anu Immanuel allekirjoittaa sen todistuksen. Ja niin kuin kuulitte, Gamit ja Tamil ja Kujarat-kielisiä ohjelmia voi ostaa 130€ hintaan. Ja sitä, jos teillä ei nyt 130 saa olemaan taskussa käteisenä, niin se voi maksaa myös pankkikortilla tuonne myöhemmin tai voi myös ottaa pankkisiirtokuoren ja maksaa sitten, kun on kotona. Eli nyt me niitä myydään, niitä ohjelmia tuossa nurkalla. Anu Immanuel tulee allekirjoittamaan. Minä otan teiltä nimen ja osoitteen ja Pirjo Hyövältti on siinä avustamassa meitä. Eli ne, jotka haluavat ostaa 130 ohjelman, niin tervetuloa jonottamaan tuohon. Kiitos. Sitten seuraavista tilaisuuksista. Eli nythän on siis tämä kahvitauko 14.30. Eli kahvit Lyse on ruokasalissa. Samanaikaisesti pienryhmätoiminnan tapaaminen pappilassa. Ja pappilahan on tuossa kirkon vieressä, semmoinen puurakennus sinne tuosta nopeasti löytää, kun suunnistaa tuonne kirkolle päin. Eli pienryhmätoiminnasta, jotka olette kiinnostuneita tai olette jo mukana, terve menoa sinne. Sitten loppupäiväksi kaikki tilaisuudet siirtyvät näitä lastentilaisuuksia lukuun ottamatta sinne kirkkoon, eli se alkaa sitten se ohjelma, lähetysikkuna, kuuleminen voittaa pelon, niin kello 15.30 kirkossa. Ja tässä kahvitauon aikana voitte vielä tutustua sinne myyntipöytään, siellä on sitä nyt juuri julkistettua kuulin hänen äänensä kirjaa, myöskin viime keväänä julkistettua tätä Kun toivo voittaa ja sitten vielä tätä Horisontin taakse -kirjaa. Eli ne on erityisesti tässä tarjouksessa. Sen lisäksi lähdelehteä voi tilata myöskin vaikka kaverille iloksi 10€ tämä syksykausi. Eli teille varmaan monelle jo tulee, mutta tilatkaa ystäville. Nyt on hyvä tarjous 10€ koko syksykausi. Mutta tervemenoa kahville ja tavataan taas kirkossa 15.30.